Vammautumisten syy on harvoin tietyssä liikkeessä tai tekniikassa, vaan kyse on siitä, millaista kuormitusta ja millaisia voimia keho joutuu kestämään verrattuna sen todelliseen kapasiteettiin kestää niitä. Mikäli keho altistetaan suuremmille voimille ja kuormitukselle kuin mitä se sillä hetkellä pystyy kestämään ja mistä se pystyy palautumaan, tuloksena voi olla vammautuminen. Saliharjoittelu on turvallista, kun harjoittelu toteutetaan omaan tasoon sopivasti. Voimaharjoittelun ideahan on, että kehosta tulee vahvempi, jolloin myös sen kapasiteetti kestää kuormitusta ja kyky palautua kasvavat. Jos keho kestäisi kaiken heti, niin nostelisimme äärirautoja jo ensimmäisestä treenistä alkaen. Keho ei kuitenkaan ole kone, vaan suorituskyky kasvaa, kun kehoa altistetaan rasitukselle sopivalla treenivolyymilla ja intensiteetillä nousujohteisesti. Tekemistä pitää olla tarpeeksi ja sen tulee olla riittävän kovaa, mutta sitä ei kuitenkaan saa olla liikaa, eikä se saa olla liian kovaa, koska jos harjoittelusta ei palaudu, se ei myöskään kehitä. Vammautumisia ei ehkäistä välttelemällä tiettyjä liikkeitä, vaan kiinnittämällä huomiota kokonaisuuteen. On oleellista hallita kokonaiskuormitusta, käyttää oman tason sopivia vastuksia, treenata hyvillä tekniikoilla, treenata sopivalla volyymilla ja intensiteetillä, huolehtia riittävästä palautumisesta ja syödä riittävästi. Myös riittävä uni sekä elämän muun stressin hallinta ovat isossa roolissa.